Sitten viivan kautta. Laukaus jälleen. Ranne torjuu se eteensä, mutta ei pysty HPK-pelaajat kiekkoa laittamaan siitä enää uudestaan kohti maalia. Makkonen keskelle. Hietala pommittaa kiekon sisään ja Kalpa iskee kauden ensimmäisen maalinsa. Maalintekijä 26, Jenna Hietala. Kakkoskentän sentteri. Hyvä laukaus siitä pakin jaloista. Aika kivasti oli Kalpan kannalta peitettynä tuo Gabrielen näköyhteys kiekkoon. Ja 9:09 on maalin syntyaika. Stoltenberg pitää alueen kiinni. Seikkula maali edessä aivan vapaana odottelee Matejkova, joka jättää kyllä upeasti kiekon siihen takaa tulevalle Lukkarilalle ja Lukkarilla pääsee tasoittamaan 1-1. Siinä oli Slovakki Matejkovalta erinomaista pelin lukua ja sillä saadaan Ranne hämättyä. Vaikkei siinä Ranne tuota torjuntaa asentoa missään nimessä hukka. TPS hakee uutta vauhtia. Koski Viitala hyökkäyksessä. Koski tulee hyvällä jalalla. Hieno yksilösuoritus. Vain maali jää uupumaan tuosta, kun TPS paineistaa. Ilvonen Viitala, Koski jäällä TPS:stä. Ja sitten tulee uusi paikka. Karrulla oli nyt erinomainen paikka tuossa P-pisteiden välillä, mutta Väyrynen kestää tämänkin. TPS on pystynyt tekemään yhden maalin, se oli se Hotovan hieno laukaus yläkulmaan. Ja tässä vielä uusintana tuo Kosken röyhkeä nousu maalille. Ja ennen kaikkea se, että sieltä haastetaan, tullaan tuonne maalin eteen, suojataan tyylikkäästi kiekkoa, koska vastaan IFK tulee. Ja hienosti IFK pelaa tuon paikan Rosierille, mutta Kärppien maalilla Emilia Piakkari liikkuu poikittain ja pääsee peittämään. Ja Lappalainen pääsee läpi. Matej kovaa vetää päin TPS-pelaajaa ja vajaa puoli minuuttia jäljellä ottelu kolmatta erää. Ja jälleen tulee paikka. Nyt on Rokila, sinne menee! Anna Kalova! Välittömästi kun joukkueet ovat tasalukuisia, niin tulee Anna Kalova, joka on aivan käsittämättömällä tavalla urakoinut tänään. Ja kuin sinetiksi pistää kiekon maaliin ja näin peli on 3-4. Aivan käsittämätön ottelu ja huikea loppunäytelmä tähän vielä saatiin. Ja oliko tämä nyt sitten se viimeinen luku vai vieläkö TPS:llä on jotain sanottavaa? Aikaa on nimittäin todella vähän. Ilves, kun kaksi pelaajaa oli vaihdossa. Mitä tekee Siira? Siira laukoo, mutta erinomaisesti Täks heittäytyy eteen ja nyt on paikka Puputilla! Puputti ratkaisee tämän ottelun ja Ilves voittaa 2-3. Siinä aivan yllättäen tuli paikkoja, kun tuo rangaistus umpeutui ja näin sitten 2-3 ja Ilveksen voittoon ja näin sitten niitä paikkoja maalin edustalle yllättäen tuli pari ja se tarkoittaa sitä, että Kiekko-Espoolle tästä viikonlopusta 2 tappiota ja Ilvekselle tästä viikonlopusta 2 voittoa. Ja tuossa siis Vispaa Puputtia. Ei siinä nyt yhtään Kiekko-Espoon pelaaja ole lähelläkään Puputtia. Näin Puputti saa aivan rauhassa Vispata ja peli on 2-3, peli päättyy ja näin. Ei muuta kuin tämä naisten liigan avausviikonloppu alkaa olla tässä. 8 ottelua, mielenkiintoisia pelejä ja Ilves siis